No hyvää tiistai-huomenta kaikille sinne. No nyt sain äsken reseptille sitten konsertta 18 milligrammasta niinku viikoksi nyt sitten niinku kokeiluun, että sitten niinku soitellaan uudestaan lääkärin kanssa ja mutta kun nyt ei ole sitten sitä Kelan maksusitoumustakaan enää ja mulla on niinku yksi euro on mulla suunnilleen, niin 27 euroa taitaa ja rapiat maksaa se lääkehommeli, niin kattoon, jos mä saan kerjättyä sitten rahaa joltakin tutulta kenties, tai sitten vaan en lääkkeitä ihan sitten vaan saa tai sun muuta, että mutta se on ihan mukava asia se, että mutta ei mitään, palaillaan myöhemmin ja kaikkea hyvää kaikille sitten. Heippa, heippa.